Tervetuloa myytinkertojiin. Suomalaisuus, suomalaisten alkuperä ja niin historiallinen kuin muinainenkin merkitys Pohjolassa on pitkään ollut kiivaan debatin alla. Olemme varmasti kuulleet kerrottavan, kuinka haja-asutettu muinainen Suomi oli ja yhteiskuntana merkityksetön eikä tarjonnut etuja naapureilleen edes vaihtotalouden suhteen. Mutta onko tämä tarina, ja tarinaksi kutsun tätä tarkoituksella, sittenkään tosi? Minun tarinani alkaa noin vuonna 830 syntyneestä Ruurikista, legendaarisesta Varjagista. Varjagi oli nimitys viikingeistä, jotka pääasiassa suorittivat matkoja Venäjän sekä Bysantin alueelle. Heitä kutsuttiin myös nimillä Varangit, Rusit tai Russit. Nämä viikingit niin ryöstivät, verottivat, asuttivat kuin myös kävivät kauppaa muinaisen Venäjän alueella, ja loppujen lopuksi he sopeutuivat niin hyvin yhteisöön, että asettuivat paikoilleen. Tämä tapahtuma on hyvin todennäköisesti venäläisen tsaarikauden alku, jonka ensimmäisenä hallitsijana toimi Ruurik. Mutta ennen kuin tutkimme, kuka Ruurik mahdollisesti oli, tai miten hän päätyi Venäjän ruhtinaaksi, tulisi tiedostaa seuraavat seikat Euroopan menneisyydestä. Pyrkimys olla erilainen ja ainutlaatuinen on pitkään ollut kaikkien eurooppalaisten kansakuntien tavoite, joka heijastuu historiassa peräkkäisten sukupolvien kamppailuina muita kansakuntia vastaan. Nämä taistelut eivät kuitenkaan rajoittuneet vain muihin kansakuntiin, vaan olivat myös heimojen välisiä taisteluita. Viikingit ovat hyvä esimerkki tästä sisäisestä kamppailusta, sillä heidän historiassaan on useita niin kutsuttuja sisällissotia. Pyrkimys ainutlaatuisuuteen on siis osittain ollut kulttuurierojen ja eritoten niiden säilyttämisen vuoksi käyty taistelu. Kyseiset kulttuurierot ovat tiedossa, mutta vastikään kansakuntien ainutlaatuisuuden kartoittamiseksi on saapunut uusi työkalu, geenitiede. Sen avulla pystymme tutkimaan, kuinka ainutlaatuinen mikäkin kansakunta oikeasti on biologisesta näkökulmasta. Pystymme myös selvittämään, kuka hallitsi ja missä. 1095 kirjoitettiin tärkeä käsikirjoitus. Kirjoittajana toimi Kiovan luostarin munkki Nestor. Nestorin kroniikaksi nimetty teos kertoi slaavilaisen asutuksen leviämisestä vedenpaisumuksen jälkeen sekä niin Kiovan hallitsijoista kuin Novgorodin perustamisesta. Nestor kertoo, kuinka Venäjää, eritoten Laatokanlinnan aluetta asuttaneet Itämeren suomalaiset sekä slaavilaiset kansat kyllästyivät jatkuviin keskinäisiin taisteluihin ja kutsuivat avukseen Ruurikin sekä hänen kaksi veljeään Sineyksen ja Tryvorin. Ruurik ja Varjagit saapuivat johtamaan kansoja, ja näin Ruurik päätyi Novgorodin hallitsijaksi. Moni venäläinen tutkija kiistää tämän tapahtuman, mikä on täysin ymmärrettävää. Totuus on kuitenkin se, että aivan Novgorodin kupeesta, Ruurikin linnasta, on löytynyt todisteita viikinkien läsnäolosta jo 800-luvulta alkaen. Novgorod on venäläisten tekemien arkeologisten kaivausten mukaan perustettu vasta 900-luvun puolivälissä, mutta ajallisesti se on hyvin lähellä Ruurikin vierailua ja asettumista maahan. Mutta kuka Ruurik sitten oli? Viikingit olivat liikkuvaa kansaa ja heidät tunnetaan ryöstöretkistään ympäri Eurooppaa ja Amerikkaa. On hyvin todennäköistä, että heidän tekemät ryöstöretket eivät olleet järjestelmällisiä, mitä tulee strategiaan, vaan lähinnä muutaman laivan ja niiden miehistön suorittamia äkillisiä iskuja. Viikinkien suhde Suomeen ja Suomea asuttaneisiin kansoihin on samalla mielenkiintoinen ja omituinen. Ryöstöretkistä Suomeen ei oikeasti puhuta vanhoissa kirjoituksissa, vaan tuntuu enemmänkin kuin eräänlainen symbioosi olisi vallinnut viikinkien ja suomalaisten välillä. On jossain määrin naurettavaa lukea uskottelua siitä, että Suomi olisi ollut eräänlainen takapajula, kun on hyvin tiedossa, että suomalaiset kansat asuttivat esimerkiksi 800-luvulla suurinta osaa Pohjolan ja osittain jopa Venäjän alueita. Löysin tästä mielenkiintoisen kartan, jonka alkuperä on vuodelta 814. Kartassa on maininta suomalaisista heimoista, jotka ovat levittäytyneet Venäjälle. Sen lisäksi siinä mainitaan Kvenland ja jo aiemmassa jaksossa tutuksi tullut käsite Vidsith-runosta Skridefinne. Niin Kvenlandiin kuin Skridefinneihin tulemme perehtymään tulevissa jaksoissa. Vaikka historia pyrkiikin välttämään kertomasta suomalaisten ja viikinkien yhteydestä, on hassua, että Suomesta on löytynyt toiseksi eniten viikinkien käyttämiä Ulfberg-miekkoja, jotka olivat todistetusti eräänlaisia supermiekkoja
ja kehitysasteeltaan satoja vuosia edellä sen hetkistä teknologista kehitystä. Voisiko olla mahdollista, että Ulfbert olisikin Seppä Ilmarisen taitoja ylläpitäneiden suomalaisten käsityötä? Oli miten oli, voi vakaasti spekuloida, että viikingit saattoivat asuttaa Suomen rantaviivaa tehden kauppaa ja ylläpitäen tärkeitä suhteita suomalaisiin velhoihin. Miksi sanon näin? Koska merkittävä löytö tehtiin, kun Ruurikin tunnetuista jälkeläisistä ja heidän perimästään tehtiin geenitutkimus, missä suvun haploryhmä selvisi. Haploryhmä on ihmisen perimän tyyppi, mikä eri alkuperää oleville väestöryhmille on erilainen. Tutkimuksissa selvisi, että Ruurikin haploryhmä oli sama kuin Itämeren suomalaisella länsihaaralla. Tämä piirtää ainakin minulle mielikuvan, missä Suomen rannoilla Itämeren suomalaiset ja alkuperäiset viikingit sekoittuivat ja legendaarinen Ruurik sai mahdollisesti alun suomalaisesta isästä. Kyseistä N1C1 haploryhmää esiintyy ylivoimaisesti eniten Suomessa, noin 61% väestöstä, mutta mitä enemmän pohjoiseen siirrymme, sen osuus tippuu, ollen Lapissa 53%. Ruotsissa sen osuus on vain noin 7%, ja Ruurikin alaryhmää ei Ruotsissa esiinny laisinkaan. Jätänkin Ruurikin tarinan tähän, sillä tämä on hyvä ja jännittävä alustus tuleville muinaissuomea käsitteleville jaksoille. Mutta lisää meidän kansamme harvinaisuudesta. Viimevuotisen Nature-lehdessä julkaistun artikkelin mukaan suurin osa eurooppalaisista on lähtöisin lähinnä kolmesta esi-isäkannasta. Kannat koostuvat eurooppalaisista metsästä ja keräjistä, jotka asettuivat mantereille myöhäispaleoliittisella kaudella. Euroopan ensimmäisistä maanviljelijöistä, jotka levittäytyivät Anatoliasta varhaisneoliittisella kaudella noin 8000 vuotta sitten, sekä Mustanmeren ja Kaspian arolta myöhäisneoliittisen ja varhaisen pronssikauden aikana saapuneista ryhmistä noin 4500 vuotta sitten. Joten suurin osa eurooppalaisista esi-isistämme on näiden kolmen alkukannan sekoituksia. Yhdellä suurella poikkeuksella. Tätä perimätutkimuksen perusteella rakennettua mallia ei kuitenkaan pystytä soveltamaan laajasti Koillis-Euroopan nykyisille väestöryhmille, kuten saamelaisille, mordvalaisille, suvasseille, virolaisille, unkarilaisille tai suomalaisille. Näillä ryhmillä on nimittäin lisäperimä, joka pystytään jäljittämään nykyiseen Itä-Aasian väestöön, mutta ajankohtaa näiden kahden väestön vuorovaikutuksesta ei ole tiedossa. Suomalaiset, unkarilaiset ja virolaiset ovat ainutlaatuisia kansoja Euroopassa, myös kielellisesti, puhumalla suomalais-ugrilaisia kieliä. Suurin osa Euroopan kansakunnista puhuu nimittäin indoeurooppalaisia kieliä, jotka periytyvät Mustanmeren ja Kaspianaron alkuperäisestä kielestä. Toisin sanoen, geneettiset tutkimukset osoittavat, että suomalaiset eivät ole ainutlaatuisia pelkästään kielellisesti, vaan myös geneettisesti. Samaan kategoriaan Euroopassa kuuluu baskikansa, ainoa toinen kansakunta, joka ei puhu indoeurooppalaista kieltä, millä vaikuttaisi myös olevan ominaista geneettinen eroavuus naapurikansoihin verrattuna. Ällistyttävä asia on, että tämä itä-aasialainen osuus suomalaisessa geenivarannossa on ajalta ennen mongoleja ja jopa ennen uralilaisten kielten leviämistä Pohjois-Eurooppaan. Tämä luo mielenkiintoisen mahdollisuuden spekulaatioille varhaisten suomalaisten ja aasialaisten kanssakäymisestä. Monelle lienee tuttua, että muinaiset aasialaiset kirjoitukset kertovat sinisilmäisistä, valkopartaisista viisaista, jotka saapuivat avustamaan kansaa. Mietityttää hieman, ketä nämä mahtoivat olla. Geneettisesti ainutlaatuisten suomalaisten olemassaolo on osoittautunut hyödylliseksi ihmiskunnalle. Vaikuttava esimerkki tästä on Washingtonin yliopiston lääketieteellisen korkeakoulun suorittama tutkimus, joka hyödyntää suomalaisten yksilöllisen geneettisen historian tunnistaakseen DNA:n variaatiot, jotka saattavat altistaa tietyt yksilöt sairauksille, riippumatta siitä, ovatko he itse suomalaisia. Suomalaisella, ainutlaatuisella geenivarannolla on paljon todennäköisemmin tiettyjä geenejä, jotka altistavat tietyille sairauksille. Analysoimalla suomalaisia genomeja, tutkijat pystyvät paljon paremmin selvittämään geenien ja sairauksien väliset korrelaatiot. Näitä geenejä ja sairauksia esiintyy myös muiden väestöjen keskuudessa, vaikkakin paljon harvemmin, ja siksi suomalaisten tutkimisesta on hyötyä koko ihmiskunnan terveydelle.
Tutkijat tunnistivat 26 potentiaalista haitallista DNA-muutosta, jotka liittyvät sydän- ja verisuonisairauksiin sekä aineenvaihduntaan, mukaan lukien geenit, jotka nostavat liikalihavuuden, diabeteksen tai korkean kolesterolipitoisuuden riskiä. Lisäksi havaituista 26 DNA-muunnelmasta 19 on joko yksilöllinen suomalaisille tai yli 20 kertaa yleisempi Suomessa kuin muualla Euroopassa. Ilman meidän ainutlaatuista populaatiota, tutkijoiden arvioiden mukaan heidän tulisi tutkia satojen miljoonien ihmisten DNAt löytääkseen samat assosiaatiot. Tässä tutkimuksessa sen sijaan on analysoitu vain 20 000 yksilön DNAta. Yksi tutkijoista, Adam E. Locke, huomauttaa, että Suomi on säilyttänyt geneettisen ainutlaatuisuutensa historiallisen matalan maahanmuuton kautta. Hän sanoo, että pieni väestö, joka asettui ensimmäisenä tähän maailmankolkkaan, yhdistettynä suhteellisen pieneen maahanmuuttoon, on pakottanut perinnöllisessä muodossa esiintyvät geneettiset variantit yleistymään väestön keskuudessa. Mitä alkuperäinen suomalaisuus tarkoittaa? Keitä he olivat? Mitä kansoja he hallitsivat? Älkää hetkeäkään uskoko, että tämä shamaanien maa olisi ollut takapajolla täynnä osaamattomia ihmisiä. Se, mitä luemme valtatieteen kirjoista, on voittaja kansojen kirjoittamaa historiaa. Oikea muinaisuus on täysin muuta ja sen tulen tulevaisuuden jaksoissa osoittamaan. Sillä Suomesta tulee valo. Me tapaamme jälleen seuraavan myytin parissa.